Valvontatiimi Etelä-Savo. Eli kuinka sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköiden valvontaa toteutetaan? Valvontatiimi on moniammatillinen työryhmä, jonka tehtävänä on sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköiden valvonta Etelä-Savossa. Valvontatiimin tarkoitus on varmistaa, että toimintayksiköt toimivat lain, luvan ja sopimusten mukaisesti. Valvontatiimi ohjaa ja neuvoo toimintayksikön ja asiakkaiden turvallisuuteen liittyvissä asioissa ja toteuttaa hyvinvointialueen lakisääteistä valvontavelvollisuutta. Valvontatiimi valvoo toimintayksiköitä, jotka tuottavat sosiaalipalveluita Etelä-Savon alueella ja myös kaikkia niitä toimintayksiköitä, joissa on sijoittamiamme asiakkaita. Omia toimintayksiköitä valvotaan samalla tavoin kuin yksityisiä palveluntuottajia. Valvontaa tehdään monessa eri muodossa. Suunnitelmallisessa valvonnassa valvontatiimi ohjaa ja neuvoo toimintayksikköä toiminnan kehittämisessä. Reaktiivisessa valvonnassa valvontatiimi reagoi toimintayksikön poikkeamiin. Omavalvonnalla varmistetaan lainmukainen toiminta ja se, että vastuuhenkilö ymmärtää tehtävänsä toimintayksikössä. Sopimusvalvonnalla puolestaan varmistetaan, että toiminta on toimintayksikköjen kanssa tehtyjen sopimuksien mukaista. Valvontaa toteutetaan kaikissa toimintayksiköissä toiminnan omavalvontana. Hyvinvointialueen valvontatiimillä on ensisijainen valvontavastuu toimintayksiköiden valvonnasta. Hyvinvointialueen valvontatiimi tekee yhteistyötä muiden valvontaviranomaisten, kuten aluehallintovirastojen ja Valviran kanssa. Missä tilanteessa valvontatiimiin tulee ottaa yhteyttä? Jos työskentelet toimintayksikössä, ota valvontatiimiin yhteyttä esimerkiksi seuraavissa tilanteissa. Jos tapahtuu vakava poikkeama, joka vaarantaa asiakkaiden tai toimintayksikön turvallisuuden. Jos toiminta ei vastaa omavalvontasuunnitelman kuvausta toiminnasta. Jos tulee ilmi vakava tarttuva sairaus, esimerkiksi koronatartunta, jossa tarvitaan yhteistyötä palvelun järjestäjän kanssa. Jos toimintayksikössä tarvitaan ohjeistusta ja neuvontaa. Ota yhteyttä matalalla kynnyksellä myös, jos toimintayksikössä ilmenee turvallisuusriski. Jos yksikön käytänteet tai toiminta alentavat asiakkaiden turvallisuutta. Jos olet asiakas, omainen tai muu läheinen, ole rohkeasti yhteydessä valvontatiimiin, jos on tapahtunut asiakkaan tai toimintayksikön turvallisuutta vaarantanut tapahtuma, jos epäilet virheellistä menettelyä tai poikkeamaa. Muista, että voit myös tehdä muistutuksen palvelun laadusta suoraan toimintayksikköön tai sosiaalihuollon johtavalle viranhaltijalle. Olla yhteydessä potilas- ja sosiaaliasiamieheen, jos asiasi koskee asiakkaan oikeuksia ja niiden toteutumista tai tarvitset apua esimerkiksi muistutuksen tai potilasvahinkoilmoituksen tekemisessä. Valvonnalla turvataan asiakkaiden aseman ja oikeuksien toteutumista sekä turvallista elämää. Ole siis matalalla kynnyksellä yhteydessä valvontatiimiisi.